VPS, TPS lähtee tästä liikkeelle. Ei muuta kuin toivotaan erinomaista jalkapallonäytelmää tähän keskiviikkoiseen iltaan. Tärkeät sarjapisteet jaossa ja toivottavasti se myöskin näkyy siellä kentällä tänään joukkueiden otteissa. Ensiksi yritettiin siinä Nissistä paikata kesken peli Liimalla, mutta kun Liima ei tyrehdyttänyt verenvuotoa, niin mies jouduttiin sitten tikkaamaan haava umpeen. Tämän vuoksi Nissinen kuitenkin kuntoutunut tänään wingbackin rooli jälleen peli kuntoon, mutta hänet tunnistaa kentällä päälailla olevasta teippauksesta. Latonen, Taimi. Taimi pääsee lataamaan eikä mene paljoa ohi. Tuomas Pöyhönen seuraa katseellaan ja näin sitten Mohamed Alemara näyttää TPS-pelaajille, että suoraan menee tämä laukaus ohi. Juri Kinnunen lähettää sieltä keskityksen liikkeelle. Siitä pääsee Atte Sihvonen jatkamaan. Aika vaikeasta asennosta ja jatko menee yli VPS-maali. Eli siinä siis aivan ottelun alkun minuuteilla, siinä kun kävin sitä Jiri Nissisen edellisen ottelun pääiskua läpi, niin siinä sitten Lindeman parsittiin sillä välillä kuntoon ja jälleen sitten 11 pelaajalla joukkueet pääsevät. Latonen pääsee lataamaan, Kari Moses pääsee väliin, mutta siinä näkee kuitenkin Mohamed Alemara, että Moses pelaa tilanteessa kädellä. Atakai Kinnunen kaksikko pallon taakse jää. Ollaan kyllä niillä etäisyyksillä, että nyt on syytä myöskin Pöyhösen olla tarkkana. 15 minuuttia on täynnä. TPS:llä erinomainen sauma ottelun avausmaaliin. Kinnunen lähtee ottamaan ratkaisun ja mikä laukaus! Aivan yläkulmaan ja TPS vieras johtoon. Siitä kulmalippu matkaani ja TPS johtaa ottelua 1-0. Erinomainen vapaa potku Juri Kinnuselta. Ilta-aurinko vähän paistaa siellä silmään ja nyt sitten lähtee pidempi linko. Moses pyrkii jatkamaan. Lindeman pääsee jatkamaan Multasella paikka ja lopulta pallo pomppii maaliin. Onnekkaasti! Onnekkaasti VPS tasoittaa ottelun 1-1. Jere Koposen ohi pallo pomppii ja nyt yhtäkkiä lukemat sitten ovat tasan ja ensimmäistä kertaa kotiyleisökin alkaa täällä heräilemään. Serge Atakai, erinomainen pallo. Pallo pysyy kentällä, kääntö sinne maalin edustalle Strandvall purkaa puolittain. Pallo pomppii 16 alueen sisällä. Kun sitten se puretaan päin Juri Kinnusta. Kinnunen lähtee hakemaan sitten toista komeaa maalia, mutta tällä kertaa kauempaa lähtenyt laukaus menee Pöyhösen vartiman maalin ohi vasemmalta puolelta. Pöyhönen. Avaava syöttö on heikko. Suoraan päin Serge Atakaita. Atakai palloboksin rajalle. Edelleen pallo pysyy Tepsillä. Kinnunen lähtee laukomaan ja Pöyhönen torjuu. Nyt on Pöyhöseltä hyvä torjunta. Siinä hakee sijoitusta jälleen saman maalin yläkulmaan Kinnunen, mutta tällä kertaa se ei aivan sinne kulmaan asti leijaile. Strandvall. Multanen pääsee laukomaan. Laukaus kuitenkin menee oikean alakulman ohi. Strandvall keskittää sinne, jälleen pallo pyörii ja pallo pukataan yli Jere Koposen maalin. Taitaa olla Kari Moses tässä viimeisenä tilanteessa puskemassa, mutta pallo menee yli maalin. Jonas Vahtera ei saa ensimmäisellä yrittämällään palloa haltuun ja sitten pallo hukataan Gatanbin toimesta. Huolimatonta pelaamista oikeastaan molemmilta joukkoilta pienen sekvenssin sisään. Ja nyt sitten Musachi, Latonen. Kasper Hämäläinen pääsee laukomaan. Laukaus menee kuitenkin selkeästi ohi VPS-maalin. Lindeman katko. Saako VPS tietenkin tässä tilanteessa jotain konkreettista aikaiseksi? Vaan ei saa. Pikkarainen. Hieno pallo eteenpäin juoksuun Atakaille. Atakai jännättää palloon ennen päätyviivaa. Pelaa siihen takaviistoon, mistä lähtee laukaus ja se menee Aliu Siisen kautta sitten omaan maaliin. Joakim Latonen laukoo ja Aliu Siisen kautta pallo sitten VPS nuottaa ja TPS johtaa ottelua 2-1. Hieno syöttö tulee
Juhani Pikkaraiselta Serge Atakaille. Atakai petaa siihen takaviistoon ja tähän jälkimmäisen nelivitosen alkuun niin TPS onnistuu maalin teossa. Ei se kyllä menekään siiseen kautta. Lindeman. Morisita haetaan, Morisi tähän tilanteeseen pääsee, nosto tulee, mutta tilanne lopulta tuomitaan paitsi oksi. Morisi sitten tilanteen jälkeen vielä törmää Jere Koposeen. Multanen. Ottaa mukaan Strandvallin. Strandvall laukoo. Tiukka laukaus ja irtopallo pelattavissa. Ja lataus menee sitten sivuverkkoon. Tämä jälkimmäinen Strandvallin laukaus. Hyvä hyökkäys kuitenkin kotijoukkueelta. Multaselta oivallinen kantapääjättö. Ja Strandvall saa hyvin voimaa tähän ensimmäiseen laukaukseen. Taakse Sihvonen. Kinnunen. Sihvoselta laadukas pallo vasempaan laitaan. Musachi. Kasper Hämäläinen pääsee siinä asettelemaan ja pääsee myöskin lataamaan, mutta siinä vaiheessa tulee Jiri Nissinen väliin. Pallo edelleen pomppii TPS-säkältä suotuisasti siellä VPS:n puolustusalueella, mutta Multanen pyytää palloa boksiin. Fabrice Katampi, Strandvall, Morrissey. Morrissey nostaa Strandvall viereen vielä Multaselle, mutta ei onnistu. Edelleen pallo pyörii ja Morrissey pääsee lataamaan, mutta Kalle Taimi tiellä. Fabrice Katampi taistelee pallosta. Mohamed Alemara näkee tilanteessa lopulta rikkeen ja VPS:n vapaa potku. Pienestä on kiinni nimenomaan tämän hyökkäyksen jäljiltä, että VPS ei hommaa tasoita 2-2. Strandvall vielä hyvin niin siirtää viereen, mutta aivan se ei täydellinen kosketus ole Strandvalliltakaan, niin se jää siihen vähän taakse. Lindeman. Strandvall. Morrissille. Morrissey. Edelleen pallo vielä tottelee jamaikalaisen jalassa. Strandvall. Kääntää Multaselle. Multanen hakee siinä ohjausta. Hyviä ajatuksia nyt VPS:llä tässä hyökkäyspelissä. Nissinen. Nissiseltä aika kova kosketus. Lopulta pallo saadaan pelattua Katampiille. Sisei. Niemi. Strandvall. Jonas Vahtera, Kalle Multanen ja Nissinen boksissa ja sieltä sitten tämän kolmikon viimeiseksi mainittu pääsee jatkamaan, mutta pusku menee kyllä päin Jere Koposta. Tässä kaksinkamppailutilanteessa sitten Kalle Taimi satuttaa itseään. Niemiä vaan pitkällä, Pikkarainen. Musachi. Latosella riittää nopeus tässä tilanteessa, ei suinkaan Latonen vaan Kasper Hämäläinen. Aliu Sisei, toinen keltainen kortti ja punaisella ulos. Eli Sisei sai sen ensimmäisen keltaisen kortin siinä tilanteessa, missä Juri Kinnunen pääsi iskemään pallon vapaavotkusta maaliin. Ja nyt sitten toistamiseen tällä kaudella nimenomaan TPS vastaan Aliu Sisei. Kentältä ulos, toinen keltainen kortti. Se tietää punaista ja se tietää myöskin Jopin postia VPS:lle. Ennen kuin TPS saa tämän vapaavotkun lähettää, Vasapalloseura suorittaa pelaajavaihdon Katampiin kentältä sivuun ja hänen tilalleen Aleksi Pahkasalo. Näyttämään siltä, 90. peliminuutti täyttymäisillään alivoimaisena täytyisi kammeta tämä tilanne tasoihin, jos mieli vaasalaiset tänään jotain saada. Jotain pisteitä saada tästä ottelusta. Nyt on sitten Jakonen nousemassa tekopaikkaan, mutta aivan ei. Oskari Jakosen nopeus tilanteessa Reed. Musachi lähettää hyvän pallon. Moses. Niemi. Nyt täytyy laittaa sitten pitkää palloa. Niemi sen sinne lähettää. Multanen tekee kaikkeensa. Benga puolustaa ykköspallon. Jesper Karlsson saapuu kattoa. Elmo Heinonen takapäin liukuu tilanteeseen. Niemi ei näe Mohamed Alemara mitään väärää. Nyt sitten Musachi vastaan Moses. Musachi lähtee kuluttamaan viimeisiä sekuntia kellosta ja lähtee vielä rynnistämään kohti maalin tekoa. Säilyttää tasapainonsa. TPS tulee ottamaan täältä täyden pistepotin matkaansa. Mohamed Alemara puhaltaa pilliinsä.
Ja TPS voittaa tänään Elisa Stadionilla VPS:n lukemin 2-1. VPS:n kannalta Jopin postia tuli Aliu Siiseen kahden keltaisen myötä, jonka jälkeen joutui sitten TPS tai VPS hakemaan siitä tasoitusmaalia alivoimaisena. Tässä ei kotijoukkue tänään onnistu ja näin sitten VPS:lle kauden ensimmäinen tappio täällä kotikentällä.